Milläs keinolla aiot pitää Alissan pois majatalosta? Älä sä sitä murehdi. Se odottaa ihan selkeästi, että mä teen aloitteen sitä kohtaa. Sähän oot ollut toimelias poika. Arvostan. Ja mä arvostan sitä, että saatat mua pääsemään Akista eroon. Vaikka en kyllä ymmärrä ihan, että miksi. No, mulla on omat syyni. Ensimmäinen niistä on Aki Nikkisen kokonaisvaltainen vastenmielisyys. Joo, mä tiedän, mistä sä puhut. Ja eihän sun asiat mulle sen enempää kuulukaan. Kunhan suunnitelma toimii. No nyt puhut viisaita sanoja. Onnea matkaa. Samoin. Voi ei. Hyvä vuosikerta ihan hukkaan.